Tänään Nibakos lopulta sitten kuitenkin vahvempi. Mikä jäi päällimmäisenä tästä ottelusta mieleen? No, päällimmäisenä jäi mieleen varmaan se, että alkuun me oltiin tosi tahmeita, mutta sitten lopuksi niin ruvettiin löytämään sitä taisteluhenkeä ja fiilistä, että niin oltaisiin tarvittu vielä muutama minuutti tuohon, niin ehkä sitten oltaisiin saatu. Teittekö mitään muutoksia erätauvoilla? Kuitenkin toinen eräkin oli liukkaampaa peliä kuin se ensimmäinen, ja sitten aikalisän jälkeen kolmannessa erässä lähti sitten ihan lopullisesti liikkumaan. Joo, kyllä siinä niin valmentajat, Blankenship ja Åkerfeldt, niin terotti tiettyjä asioita, mitä pitää huomioida, ja heti se sitten niin kuin tuotti tulosta, että siinä saatiin niin kuin selviä parannuksia. Ja sitten tietysti kolmannes eräs, niin vähän tiivistettiin tuossa, pyrittiin saada vähän tempoa ylemmäs ja jalkoja liikkeelle. No Vaasassa syksyllä Nibakos voitti 11-8, niin se oli vähän enemmän maaleja ja näin, niin miten onko näissä peleissä hirveästi eroja ollut syksyn peliin kuin tähän vertaat? No mä en osaa sanoa, mä en ollut syksyn pelissä, että mä olin reissussa, mutta niin kyllähän näissä niin kuin on kaukalo vaikuttaa, että meillä on Vaasassa pieni aski ja täällä on taas tämmöinen reilumman kokoinen, niin kyllä se vaikuttaa. Täällä on vähän enemmän tilaa ja Vaasassa on sitten enemmän semmoista säheltämistä. Minkälainen joukkue Nibakos oli tänään vastustajana? Kyllä se kurinalainen ja puolusti mun mielestä hyvin ja liikutti palloa tosi hyvin, että kyllä siinä vähän niin kuin turhautui itsekin, että kun ei tahdo päästä miehiin kiinni, kun pallo liikkuu hyvin, että kaikki kunnia Nibakokselle. Sanoit tuossa hetki sitten, että hyvin alkoi kausi muuten, mutta tämä 2015 alkanut vähän vaikeammin, kolme tappioa alla ja näin, niin minkälainen meno teillä on joukkueessa tällä hetkellä? No kyllä joukkueessa on semmoinen lepposa, hyvä meininki ja reeneissäkin, niin muutaman kerran viikossa päästään pelailemaan, niin tämän vuoden puolella on paljon sairaspoissaoloja ja loukkaantumisia, että ne vedottaa, että joudutaan vähän välillä lähteä oudoilla kokoonpanoilla sitten matkaan. Mitä positiivista löydät Mika Joensuu tästä ottelusta? No, hyvän taistelu ilmeisesti niin kuin loppua kohti, että kyllä me yritettiin puristaa eikä luovutettu, että se on niin kuin, ja joka äijältä löytyi semmoista hyvää drivea tuohon loppuunkin sitten vielä, että se on niin kuin se, mitä päällimmäisenä jää mieleen. No, mitä ajatuksia loppukaudelle? Vielä on vähän aikaa kevääseen. Joo, tässä on, olisiko 6 peliä vielä niistä, kun sais hyviä pelejä tehtyä ja kaavittua voittoa, niin siinä ne. Muutama maali, jos sai itse tehtyä. Niin. Tänään tuli 2 maalia. Otapa nyt pieni kertaus sitä vanhanaikaisesta veivistä, minkä teit tuossa viimeisen maali. No se on tuolla Vaasassa jo, monet sen tietääkin, että pallo maalin takana niin lavan päälle ja pyörähtää sieltä ja yrittää etukulmasta vispata sisään. Tänään onnistui. Kyllä se monta kertaa karkaakin siitä, mutta nyt pysy. Kiitos tästä haastattelusta. Kiitoksia. Joo, ja hyvää kotimatkaa.